Jono viestit kahdella jalalla pujotellen. Voi mennä. Hyvä, liiku, liiku vaan. Hyvä, ja seuraava menee. Mene, mene. Nopein vaan, kun on päässyt asemiin sinne, seuraava liikahtaa. Hyvä, voi lähteä. Ja saman voi ottaa kisana useampien joukkueiden välillä. Hyvä, ja menee. Hyvä, ja liikkuu. Hyvä, kun on kaksi kierrosta täynnä kaikilla, niin hyvä. All right.